hodokea, tosi maukkaita hodokea. Wow, hodokea. Awesome. Maukkaimmat hodokit. Hei. Aha. Hodokkeja ja kaksi mehua. Aha. Okei. Okay. Hei hei. Yksi, kaksi. Missä on hodokki ja mehu? Tarvitsen apua. Hei, poliisi! Hodokki ja mehu varastettiin. Tarvitsen apua. Hei sinä! Hodokki varastettiin. Se on se, joka varasti hotdogin. Hei, näetkö juoksevan pojan täällä? Hei, en ole nähnyt ketään. Minne hän meni? Limonaadia täältä näin. Tosi hyvää. Vau, siisti. Hei, saisiko yhden limsan? Totta kai. Kiitos. Beep, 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 beep.
Pysähdy! Hups! Herra poliisi, multa varastettiin auto! Okei, olen tulossa. Hei, missä on varas? Dima, tule minun kanssani. Missä hän piileskelee? Aloitetaanpa. Hurray! Onpa nälkä. Lähdetään lounaalle. Mennään. Traktorini varastettiin. Se täytyy löytää. Sinä taas? Poistu heti lastaajasta. En. Oi, umpikuja! Älä liiku! Halo? Hei, löysin lastaajasi. Kiitos! Ihanaa!
Mikä? Voi ei, olen niin kömpelö. Mennään autonpesuun. Vau, wow, täydellistä. Hei, kuinka paljon maksaa auton pesu? $5. Selvä. Mitä tapahtui? Minulla on ongelma. Kassani on tyhjä. Älä huoli. Minä tiedän, kuka tekisi. 1, 2, 3, 4. Löysin sut. Hei sinä, pysähdy. Voi ei, renkaani. Odota, odota. Juokse, juokse. Minä löydän sinut. Tarvitsen apua. Hei Dima, tarvitsen apua. Autoni on rikki. Auton rengas putosi altaaseen. Oh, hei Dima. Päivää. Missä rengas on? Tuolla. Tässä on rengas. Missä auto? Ei hirveän kaukana. Mennään. Thank you.
on valmis. Kiitos, Dima. Aha! Voi ei, sinä taas. Dima, kuuletko minua? Onko sinulla köyttä? Tietysti. Sinut on pidätetty.